nyt yritetään kuvata sitä isompaa karhua ja jospa se onnistuisi tästä on semmonen parisataa metriä tonne metsäisen pellon reunaan. Sinne olisi tarkoitus mennä kytikseen, koska siinä on niin laajat maisemat nähdä, jos se karhu sieltä metästä ilmestyy, niin se tulee sitten kyllä ihan suoraan siihen kuvaushollille. Yrittää siitä saada tosiaan nyt järjestelmäkamera kunnon kuvaa, ja yleensä nämä on semmosia keissejä, että eipä ne tuppaa onnistumaan, että enemmän niitä epäonnistumisia tulee kuin onnistumisia, mutta ei sitä voita, jos ei koita. Näin se menee. Tosiaan kohta ollaan tossa aika likellä tuota paikkaa, niin katsotaan. Alkoi aurinko laskemaan pikkuhiljaa tonne horisonttiin. Tässä on viime kohta, missä näin sen karhun kuvasin videolla. Se oli tosiaan se vaaleampi yksilö. Nyt olisi tarkoitus saada kuvattua se isompi köriläs. Semmonen tummempi, hyvinkin tumma karhu on se isompi karhu, ja se on pyörinyt tässä alueella ainakin joku 2-3 vuotta ainakin aktiivisesti. Aina kesäisen. No, katsotaan. Vielä on hyvä mahdollisuus nähdä karhuja. Kiima-aika on päällä, ja kyllä sinne juhannusviikolle, ehkä viikko juhannuksen jälkeenkin vielä on hyvä mahdollisuus niitä nähdä. Et nyt, ketkä niitä haluaa mennä luontoon katsomaan, niin metsäiset pellonreunat on hyviä kytistelypaikkoja. Rauhaiset paikat. Sitten tietysti vähän kannattaa kyselläkin, missäpä niitä on ollut. Joku aina saattaa tietää ja antaa hyviä vinkkejä. Mutta mikä laittelee kameraa kiinni ja hiippailen tonne asemiin. Koitan pitää mahdollisimman vähän ääntä. Täällä ei oikeastaan tuulekaan nyt yhtään. Mahdollisuudet on hyvät. Toivotaan nyt, että nähtäisiin edes joku elukka. Täällä on tosiaan noita susiakin liikkunut silloin tällä. Kaikki on mahdollista. Mut nyt löpinät sikseen ja kytistelemään. Toivotaan, että onni on myötä. Olin tossa jonkun aikaa tuolla kytiksessä, mutta ei sitä liikkumana luontana oikein malta paikallaan olla. Niin tulin nyt kytistelemään tänne metsäautotielle. Täältä ne on monesti sitten liikkunut tuolta tietä myötä, että tämmöiset metsäautotietkin on hyviä kyttäyspaikkoja. Tuossa se pelto nyt on, mutta hiljasta onko huopa tuossa tehtaalla. Tämmöiset suoran pätkät on hyviä kytistelypaikkoja, jos se on vain jollain tavalla eläinten kulkureitillä tämmönen tienpätkä, niin ne on yhtä lailla hyviä kuin tämmönen metsäinen peltoaukio. Tosiaan nyt on kyllä melkomoisen hiljasta. Itikoita kyllä on. Tää lähtee takaisin tonne vakiomestoille, missä näitä
missä on itse on niitä eniten nähnyt, mutta on niitä tässäkin ollut. Eipä siinä, jos ei aina näe jotain, niin mukavahan täällä on silti kävellä. Kuunnella noitten lintujen viserrystä. Koivukin tuoksuu aika hyvin. Niin hyvin on tullut lehtiä ja puu. Vähän semmonen juhannuskoivun tuoksu. Valosaa riittää. Se on puolen aikaakin vielä ihan valoisa täällä. On hyvä aika liikkua luonnossa. Ei tarvii sitä pimeyttä lähteä aina sitten kuvailemaan niin kuin syksyllä, että tulee monesti pimeätä tosi aikaisen, niin se on tää kuvausaikalaisen lyhkänen. Tää nyt nauttia näistä valoisista kesäöistä. Ja lämminkin on vielä. Taitaa olla vielä yli 15 asteen tuo lämpötila. Täällä tarkenee hyvin. Alkaa jo usva tulemaan tonne heinikon yllä. Hienon näköistähän tuo on. Ja itikoita niitähän meillä on aika paljon. No. Hyvä, että jotain. Toki tietysti ilman noita hyttysäkin olisi pärjännyt. En tiedä mihin ne elukat on sitten mennyt. Joo, se olla, että ne ties, että taas se on tulossa tänne kaikkineen kameroineen. Eipä mennä. Annetaan sen pyöri siellä. Itseksensä siellä metässä. Kerran tykkää olla siellä itse. Aika komiasti tuolla. No. Matka jatkuu. Sitä tiedä, vaikka täällä sen karhun näkis niin kuin viimeksi. Tässä olisi aika hyvää tämmöstä mutelikkoa, mutta ei siinäkään näy jälkeä yhtään. Mitenkäs sitten katsotaan vielä. Ei siitä oo kyllä mennyt nyt karhua ainakaan tänne päin. Aha. Käydään tsekkaa tuo aukko tuolla, hiivitään sinne hissuksensa. Jos siellä vaikka on sijoittava kiinni. Oho. Tyyhkönen lähti. Tyyhkyjä. Täälläkään tunnu mitään oleva. Ei oo hirviäkään kotona.
Ei. Joo. Kyllä se on vähän säväättää, kun tommonen kyyhky tai teeri tai metsä tosta ihan parin metrin päästä aina pörähtää lentoon, niin kyllä siinä on jos toisenkin kerran säikähtänyt kyllä. Oikein kun on keskittynyt ja hiljaisessa metässä ollut. Hissuksensa pyörinyt, niin kyllä se säikäyttää. Oho, tää aukko mennääkin tuonne. Tässä on välillä hirviä ollut tässä taimikossa tai aukolla. Sinnehän ne monesti tulee pyörimään. Sieltä jatkuisi tuonne. Pitää käydä joku kerta tutkailemassa tuo alue tosta. Ei ole tullut siellä käyty. Se on karhukin niin utelias elukka, että se monesti sitten tulee kurkkaamaan, että kuka siellä metässä oikein liikkuu. Eikä sitä välttämättä itse ja monesti sitä ei sitten tiedäkään itse, että karhu on nähnyt siut siellä metässä, mutta etpä sitten tiedä mitään sitä karhusta. On se sen verran hiljainen liikkuja kuitenkin, vaikka onkin suhteellisen iso kokoinen. Tuosta tonne eteenpäin, niin päästään siihen kameralle. Katsotaan se vielä läpi. Sitten miettimään uusia suunnitelmia. Hirveän kauan tässä ei paikalleen pysty olemaan, kun itikoita on aika kiitettävä määrä tullut jo. Katsotaan, oiskohan tässä sitten mitään jälkiä karhusta. Yritän tästä poimia, jos sattuisi joku jälki, niin zoomaillaan sitten siihen karhun jälkeen sitten. Ei ole tuossakaan joku painoamahan tossa on. Aha, no siinä on karhun jälki. No, näkyyköhän se? Tuossa on karhu mennyt. Tuossa on anturat ja siinähän se on sitä mennyt. Ei ole mittanauhaa, niin ei pysty mittaamaan tuota jälkeä nyt. Aika leveä on kuitenkin. Siitä se on mennyt. Jälkiä on, mutta ei ole kyllä havaintoa tällä kertaa.